päätyy Paajanen taistelemaan maalin eteen ja Eero Somervuorelle jälleen YV-pelissä. Sama kohtaan paikka ja uusi paikka. Ja nyt täyttää Pekka Tuokkola, että hän on tullut torjumaan. Väriltä ja nyt on vauhdissa Henrik Koivisto! Pekka Tuokkola! Heiskasen hyvä aivoitus on raskia! Tuokkolan ilmiö välinen pelastus! 20. liiga ottelu tällä kaudella ja kunnia kujaa siinä JYPin törmäilevän pelaajan tekevän tämän vieholle. Tuossa laidoilla nyt tulee Jukka Peltola. Peltola laukaus, se on napakka ranteella. Hyvin onnistuu Tapparan kippari ja siinä on lajuisen paikka, mutta Tuokkola selvittää. Ja sieltä tulee Varttinen tintaa, Tuokkola torjuu. Pääsee oikein kiekkoon käsiksi ja sitten on Piitulaisen paikka. Loistava venytys Tuokkolalta. Sen edään viimeinen peliminuutti käytöstä, kun Erkki Nyrkki pelaa Heinolle keskikaista. Riikutaan 2-1 poikainen on tulossa. Strömberg antaa kiekkoa liian Nikolle. Strömberg, Järvinen, jälleen vaipalla paikka ja Strömberg pääsee yrittämään, mutta Pekka Tuokkola pelastaa. Pystyä suoraan Metsä Vainiolle, joka laukoo. Tuokkolan hanska heilahtaa. Se jättää vähän optimistisesti plustiin. Pääsee maalipaikkaan. Vaakanainen, Vaakanainen menettää. Määtälänen! Ja sitten pientä kolmatta laukaus, jonka Tuokkola hoitaa. Ennäkin ylös nousselee Enerville, loistava torjunta Pekka Tuokkolalta. Sieltä Raski ponnistaa kuitenkin esiin ja suojaa kiekkoa. Pelaa! Maali kolme! Tuokkolan aivan ilmiömäinen kakkostorjunta. KK havittelee neljättä peräkkäistä voittoa ja KKkin on sieltä JYPin takaa nousemassa. Siinä nähdään Pekka Tuokkolalta ilmiömäinen torjunta. Palve ampuu itseään.